Reijo nosti 185 kiloa äsken raakakisassa. Ja nyt täräyttää sitten paidan päälle ja aloittaa 220. Ja tanko valmis. Reijo Mari 220. Siinä on 10 minuutissa kiskaistu nuttu päälle. Ja 35 kiloa enemmän jautaa. Reijo haluaa nostaa hiljaisuudessa. Täältä näyttää DJ musiikin pois, sitten laitan minäkin turvan kiinni. Ja näin avataan sitten Marinin puolesta. Varustepenkki hyväksytty nosto. 20 kiloa lisää, rautatanko 240.